Helkalan Teemu Hankkeelta terve. Ollaan täällä Jalasjärvellä, missä tällä kasvukaudella testataan nurmen täsmäviljelyä. Vieressäni on Juha Vuorella Koskenojan tilalta. Kertoisitko Juha vähän teidän tilasta ja miten tämä lohko valittiin tähän meidän projektiin? No niin, heipä hei munkin puolesta. Eli Koskenojan tilalla on lypsykarjatila, 4 robotin sydämi, korkeatuottoinen karja, jonka on edesauttanut hyvä jalostus ja hyvä nurmen tuotanto. Ja tämä lohko, millä me nyt ollaan, on vanhaa järven pohjaa. Tällä alueella suoritettiin tilusjärjestely ja tähän alueelle tai tähän lohkolle kerääntyy 4 tilan maita ja sitä kautta tämä valikoituu tähän systeemiin, tähän täsmälannoitukseen ja aika näyttää, että mitä me saadaan aikaan. Lähdetään sitten katsomaan, että mitä tällä lohkolla tehdään. Eli tiedetään, että tällä lohkolla on vaihtelua. Toinen puoli on sellainen, missä ei ole niin paljon vaihtelua, niin tehdään se tasalevityksellä, perinteisellä menetelmällä. Mutta sitten toiselta puolelta tätä lohkoa löytyy vaihtelua. Niin tavoitteena meillä on nyt lähteä tasaamaan sitä vaihtelupuolta, että saataisiin sieltä tasalaatusta satoa niin määrällisesti kuin laadullisesti. Ja apuna tässä totta kai on viljelijän asiantuntemus. Hän tuntee lohkonsa ja sitä kautta päästään suunnittelemaan niitä ensimmäisiä toimenpiteitä ja esimerkiksi valitsemaan tämä lohko. Mutta sitten sen jälkeen, mitä tässä tehdään, otetaan maanäytteet hyvistä kasvukohdista, huonoista kasvukohdista. Nähdään vähän, että mitä se maaperän ero tällä lohkolla on. Löytyykö sieltä sitten jotain selittäviä tekijöitä, miksi sitä vaihtelua kasvustossa on. Sen lisäksi on tullut uusia teknologioita meille käyttöön. Esimerkiksi satelliitti kartattua meille uutta näkökulmaa myös nurmipuolellakin. Tänäänkin sitten tämä, kun tehdään ensimmäisen sadon lannoitus, niin puolet lohkosta tosiaan tehdään tasalevityksenä perinteisellä mallilla, mutta sitten toiselle puolelle ollaan satelliittipalvelun avulla tehty levityskartta. Tässä ollaan käytetty hyödyksi Yara NatFarm-sovellusta, jolloin saadaan kohdennettua ne panokset tarkemmin tässä lohkon sisällä, että saatais tasattua mahdollisimman hyvä sato sitten tältä puolelta lohkolta, missä se isompi vaihtelu on. Levityskartta laitetaan pintalevittimeen ja levitin hoitaa sen homman. Ja meillä on sitten taas spesialistit, jotka kertoo tästä, että mitenkä tämä konepuoli sitten toimii. Sitten kun saadaan tämä lohko niitettyä, eli tehdään ensimmäinen sadonkorjuu, silloin hyödynnetään satokarttaa ja nähdään, millaiset vaihtelut sitten sadossa on ja mitenkä ollaan näissä meidän toimenpiteissä onnistuttu. Ja sitten pystytään sen avulla taas tehdä toiselle sadolle korjaavia toimenpiteitä ja täsmentää sitä lannoitusta. Lisäksi tällä lohkolla hyödynnetään hiven puolella sitä, että otetaan Yaran megalab-analyysit, jolloin pystytään tekemään sitten myös hiven tarkennuksia lannoitukseen.